Joo, meikäläinen on tosiaan Nets ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me tosiaan pelaillaan Skywarsia yksi matsi. Mulla on vähän asiaa. Todella todella tärkeää asiaa. Liittyy katsojiin, joita meillä tuskin edes on. Toi yritti just hyppää ton viereisellä saarelle ja se kusi se hyppy. Ja se putos. Aikalein. Kuka putoo vaikka se kusee hyppy? Lel. Missä se bootsit lensi tänne? Mut siis eilen mun piti kuvata video, tämän päivän video, mikä tulee nyt tänään. Joo. Ja no se vähän meni puihin se idea, koska mun oli vähän pakko sammuttaa mun kone ja ottaa johot irti ja muuta, koska alkoi ukkostaa. Ja mä en halunnut, että mun koneeseen tulee minkään tyyppistä oikosulkoa, jos ne on persästi tyli. Niin jätän väliin kiitos, en siis halua yrittää. Niin niin. No, näin tapahtui ja... Oliko toi muuten oikea Taber? Koska sillähän on noit numeroita peräs. Nimensä peräs tuttuun tapaan. Mut anyway. Joo. Mut anyway, niin. Niin mä ehdin ottaa ton koneen irti, jota mä en päässyt kuvaa. Ja sit kun mä tulin himaan takaisin, niin sit me oltiin silleen, että hei, mä lähden friendilyöksi. No, sit me pelailtiin siellä, oltiin ja loppujen lopuksi kukaan ei nukkunut siellä yhtään ja aamulla tunsi sen, ettei kukaan nukkunut. Joo, mutta siis ei ollut aikaa kuvata ja tälleen, niin nyt kuvasin tällaisen pienen update-videon. Mä en renderöi tätä tai mitä, mä laitan tai heitän tätä suoraan YouTubeen, jos mä pystyn. Ei muuta, seuraava video asti, ciao.